Kaiken meikäläinen nokkeen pelataan Kit PV. No otetaan sitten silakka. Nyt otetaan silakka. Haluatko se kuva? Tää, joo, aloitin. Joo. Vekkiltä. Joo. Nyt On. rektotaan silakka. Oot se tällä, oot se 1v1. Oot se 1v1. On. Oli aika ensi. Otetaan uudestaan silakka. Onko silakka ihan loppu? No älä jaksa tuu. Mitä? No silakka. Otetaan silakka. Ai jaa. Nyt kuolee silakka. Oot se ihan varma? Silakka kuolee. Silakka Se kuoli yhtyy. minulle 2 hitistä äsken. Ja nyt se juoksee karkuun minun. Voitko vaikka katsoa tästä videolta? Joo, mitä ihmettä. Joo. Noopi. Tai varmaan osaa edes vetää soppaa. Vetääks se edes? Mä oon tällä spawnilla. Otan sua. Juu, meillä on Jos sä seuraava. voisit tulla tänne. Tule tänne, nukke tule. Ei, mulla on nää jutut jo päällä. Joo, mennään regulaan. Oi, se on. Joo, moi. Täällä. Miss? Täällä. Mä täällä. Mulla lagas tää serpu kokonaan. Jävät menee eellä. Niin Tosiaan meni. tulkaa tänne Pärinään pelaamaan. IP on pärinäcraft.net. Sitten. Noin siitä. Toka. Verefillan. Ja. Se akoo minua. En uskahan lyö, kun se nyt tuu. Se tutaan. Mitä? Entä? Mä loppuu se souppi. Refillan vaan me. Noin. Ah. Sain vierailijan. Eli uuden rankin. 200 XPtä seuraava rankki. On nyt lavi. Silok. Mä sain sen. Joo. 1 tappo, niin minulla on 3000 kolikeita. Tuolla sillalla on jätkiä. Tiimi. Me vähän puhutaan. Joo. Huomasin. Joo. Varo. Mitä? Me boostaan. Jos yletät. Ampu yletät. Mitä suupi? Suupia nämään. Jos se refill-testi olisi jossain, olisi ihan kivaa. Tuossa on chesti. Juu, me otan. Se kiertää tätä taloa. Sillä puustaa kädellä. Mä oon kyllä sun eelle. Että oo. Olin äsken. Siinä on vähän boostia. Miten se ei kuole? Nyt se veti soppaa taas. Ja jos se vaan seuraan kerran refill-testillä, niin mie jahtaa sitä. Tässä on tyyppi. Me lähdetään tota toista jahtaa. No mäkin tuun. Boostaan. Joku on tässä. Ben kuin näyttääks? Vedä. Tai mikä nyt onkaan. Eikä tällä rektaa ihan kunnolla. Tai sitten rektakaan tätä tyyppiä. Sun nyt pitää refillaa myös. Meikä ei pysty refillä. Mä fightaa. Ei, miten se ei kuollut? Vittu. Mulla Ei kuoli. Ei kuoli. Meikasta ei kukkitiin. Jihad mies.
Tää kuiskats vetää kovaa siis. Meikä osti kitin. Minkä? Ihad mies, itsemurhapommi. Sitten sietut sieltä. Ah. Mikä tää kitti on? Mikä tää Tää kuuluu? on ihan OP. Hitto. No. Mitä tää jätkä tekee? Hei. No. Mulla on oikein pommi. Mulle tuli tää Key Unlocker. Avataan tässä yksi hitti. Koiran kouluttaja. Mitä sä saat sitä? Klikkaa luuta ja summona itsellesi koiria tueksi. Koitetaan. Oho! No niin. Niin. Kannattaa ruveta ryppyilemään miulla. Oho. Ei toi yksi osaa kirjoittaa. Oho. Ei kukaan halua tulla faittaa, vaikka tuu se faittaa. LOL! Tuu sillolle. Tää jätkä kuolee minun koirille. Ai moi. Älä sit ithaa niitä mun koiria. Kuolit se vaikka oikeesti minun Wolfille. En. Mulla on hei joku Jihad mies kitti. Mulla on itsemurhapommi. Siinä. Joo, paljon se ollaan kuvattu. Mä tiedän. 8 minuuttia. Opa, nyt kuolee opa. Antaa ihan etsitään jätkä. Joo, nää tiimaa nää yhdet minusta. Ton nuubit. No kyllähän myökin tiimattiin, että en kyllä sanoisi, että heitä on noopia. Myöhän niin sitten ollaan otetaan myös yksi noopia. yksi. Pekka, No vittu, mä otin tän jutun. Miten mä saan? tee silakkaa vastaan. Tän jälkeen me lopetan. Ettei tuu liian pitkä video. Meikä kuolee tahalle. Ok, no me otan vielä sinun vastaan yksi veikko se. Otetaanko ilmasoppia? Ei. Koska myös Soulmaster. Ei PvP harjoitu kunnolla. Nyt kuolis jo silakka. Nonni perhana. Siinä kuoli silakka. Älä yritä. Ei, Nokke. Nokke, missä oot? Tässä. No Ai. niin. Bam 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 bam. Karatat para bam. Ensi jaksossa vedetään Intia ja mitä vedetään. Varmaan tätä yksi ei. Nyt lähtee Veikka. Nyt kuolee Veikka. Voinko mä ihan paska käyttää Nyt sillä soppia? levis. No hei, mä ihan paska käyttää soppia, niin... Jotenkin mä en käytä koskaan soppia.
Haamu. Ratsumies. No helppo sinun sanoa, kun sä osaat käyttää soppia. Kannattaa opetella käyttää soppia. No, kun kit PvPssä, sit kun menee ainakin HG, niin ei tarvi edes käyttää soppia. Eikä tällä rektää näitä... Miten? Mä ei osaa käyttää soppia kukaan. Vedetään tästä. No vitsi tää Topu King on hyvä pelaa. Mulla on lagaa. Nyt kuolee Nige. Tai sitten ei kuole, kun tää. Ihan kun tää jätkä pitää säkseillä. No miten tää Topu Kingissa saa niinku... No joo, ihan niinku täällä Topu Kingilläkin olisi jotkut saakeli häksit. Jota kuiskaat häkkää. Ehkä. No se veti vaan hyvä kompo. Joo, meikä pelataan Noobia vastaan, se on joku mysteeriopi. Miten tuo saa noin hyvin kompoa? Ragaa. Tää on ihan etsi jätkä. Veikka, tuu tänne sillalle. Mitä te ei osaa edes pelata? Joo, etsillä levis. Lag. Noob. Hyvä nuoja tonne. Eikä pelaa silakkaa vastaan. No joo, tää kuiskat häkkää. En oo. Lagaa. Toi väittää, että hän toi on noobi. Ota tota mysteeriopia vastaan 1v1 nutte. No ota 1v1 kuiskatsia vastaan. Onko se noobi vai? Edz. Veikka, tuu tänne sillalle. Tuu sillalle. Vitsi, tää on ihan etsi tää jempuris. Tää jempuris on ihan noobi. Mä otan tän kanssa 1v1. Tuu spawnille. Eiku tuu. Nokke, pyydä tota Miksi tää koko ajan agroo minuun? Ideko. Tää on noobi. Voi saakeli, kun tuli yksi tällainen ilmoitushommeli mun ruudulle. Nyt loppuu kohta soopit. No, Saakeli. tällä kertaa muista tykkäys, jos tykkäsit. Muista tilata kanavaa, jos et oo sitä vielä tehnyt. Ja jos on jotain kysyttävää tai video-ehdotuksia, niin sinne kommentteihin. Käykää tsekkaan Vegankin kanavalta. Se on deskissä. Description ja IP on parinacraft.net eli se olisi ensi video. Moro!